Oikeasti kuuntele mua, kun mä sanon. Jos sä kaipaat elämääsi enemmän rohkeutta, sä kaipaat itsellesi enemmän rohkeutta, itsevarmuutta, niin sun kannattaa lähteä kohti sun unelmaa ja sun unelmia. Ja jotta sä voit lähteä kohti sun unelmia, niin sun kannattaa laittaa itsesi esille ja sun unelmasi esiin. Ja jotta sä voit laittaa itsesi ja unelmasi esiin, niin sun kannattaa alkaa postaa someen. Ja jotta sä voit postaa someen, niin sun kannattaa opetella puhumaan tälle kameralle. Moi, mä oon Meeri. Tämä on Positiivisesti vittumainen podcast myös videomuodossa. Ja tänään me puhutaan tästä siis todella yksinkertaisesta ja pelkistetystä reitistä, jota mä käytän mun valmennettavien kanssa tähän, että he haluaa päästä siihen johonkin unelmaansa, he haluaa tehdä sitä jotain heidän intohimoaan, ja tää on se reitti, millä me mennään. Totta kai tähän liittyy paljon muitakin asioita. Mä oon siis full HD-hihuli, eli käytetään esimerkiksi chakrajärjestelmää hyödyksi, siellä on energiahoitoa, vaikka sun mitä. Mutta jotta sä saat tästä videosta ja tästä jaksosta kaiken mahdollisen irti, niin mä vien sitä reittiä tota kautta sinut nyt läpi tässä. Ja se on se, että kun me luullaan, me ihmiset välillä, että jotta me voitaisiin tehdä sitä, mitä me halutaan, niin meidän täytyisi ensin olla itsevarmoja. Meidän pitäisi ensin olla rohkeita. Meidän pitäisi ensin jotenkin olla täydellisiä ja meillä pitäisi olla täydellinen yrityssuunnitelma ja meillä pitäisi olla täydellinen, tiedätkö, kalenteroitu versio asiasta, että miten tämä tulee menemään nyt läpi. Me odotetaan jotain motivaatiota, inspiraatiota, sitä rohkeutta, sitä jotain, tiedätkö, kipinää, että nyt minä lähden tekemään. Ja hyvin useasti mä saan kuulla tämmöisistä viesteistä, mitä mulle lähetetään, kun että joku on kattonut jonkun mun videon. Joku on kattonut jonkun TikTok-videon tai Instagram-reelsin tai jonkun tämmöisen YouTube-videon. Ja sit mä saan niitä viestejä silleen, että ei vitsi, että nyt niin tästä mä sain sitä, tiedätkö, niin pientä potkaisua, että nyt mä lähden tekemään ja nyt se homma hoituu. Ja mä olen niistä niin onnellinen, mä oon siis joka kerta niin hypeissä, kun mä saan semmosia viestejä, että joku on inspiroitunut, saanut sitä motivaatiota, saanut sitä rakkaudellista perseelle potkintaa, mitä täältä saa, että hän on tuonut itseään jollain tavalla esiin, hän on ilmaissut itseään rohkeasti. Ja sitten tässä tulee tämä, minkä takia mä nykyään valmennan, on se, että mä tiedän, että se motivaatio pelkästään ei riitä. Se inspiraatiopiikki pelkästään ei riitä. Sen takia mä olen mun valmennettavien kanssa 3 kuukautta. Ymmärrättekö? 3 vitun kuukautta. Koska 3 kuukaudessa voi tapahtua siis mielettömän paljon. Me vähän niin kuin yliarvioidaan se, mitä me voidaan saada vuodessa aikaan, mutta me aliarvioidaan myös se, että mitä me voidaan saada 3 kuukaudessa aikaan, jos me oikeasti keskitytään johonkin yhteen juttuun, johonkin yhteen asiaan, mikä me halutaan saada esiin, jotta sitä kautta me saadaan treenattua sitä meidän itsevarmuuslihasta, koska silloin kun me tehdään niitä asioita, joita meitä pelottaa, niin siitä se rohkeus kasvaa. Tai se niin kuin määrittelee sen rohkeuden. Kun sä menet kohti niitä sun unelmia ja sä teet niitä pelottavia asioita, se vaatii rohkeutta. Meistä ei tule ensin rohkeita ja sitten me tehdään se asia, vaan me tehdään se asia ja se vaatii rohkeutta. Niin se on ihanaa, että ihmiset inspiroituu. Se on ihanaa, että näistä tulee semmoisia tietynlaisia, tiedätkö, kipinöitä, että ihmiset alkaa tekemään niitä asioita. Ja mä totta kai toivon. Mutta mä toivon myös, että sä voisit ymmärtää, että tää on pitkäkestoisempi peli.
jotta sä voit treenata sitä itsevarmuutta, sun täytyy lähteä kohti sitä sun unelmaa. Ja jotta sä lähdet kohti sitä sun unelmaa, niin mä väitän, että todella moni unelma mahdollistuisi, jos sä uskaltaisit laittaa itsesi esille. Ja anteeksi vaan, mutta tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä videota, niin kaikista helpoin tapa laittaa itsesi esiin on alkaa postaa videoita. Helpommin sanottu kuin tehty. Ja tässä tulee taas se vaatii rohkeutta. Se vaatii rohkeutta, mutta kun sä teet sen asian, mikä sua pelottaa, se kasvattaa sitä sun itsevarmuutta. Ja kun me puhutaan jostakin niin pienestä asiasta, totta kai siis tää on isompi juttu, me ymmärretään se täällä, että oikeasti videoiden postaaminen on oikeasti diippiä, mutta kun sä pääset treenaamaan esimerkiksi sitä esillä oloa, vaikkapa postaamalla someen videoita, niin se tulee vaikuttamaan jokaiseen sun elämän osa-alueeseen. Ihan oikeasti, I will die on this motherfucking hill. Kun sä treenaat tätä, mitä mäkin teen tässä nyt paraikaa, mä treenaan sitä, että miten mä viestin tätä mun asiaa paremmin. Jos sä meet katsomaan mun ensimmäisiä videoita, niin ei ne oo mitään herkkuu katsottavaa. Siis joku voisi sanoa, että kringee. Joku voisi sanoa, että noloo. Mutta tässä on tää ero. Mä jatkoin silti. Mä en oo luovuttanut. On väistämätöntä, jos mä pidän mun fokuksen mun missiossa, mun visiossa, mun unelmassa. Mulla on systeemi rakennettu siihen, että miten mä sinne pääsen. Ei niin, että mä olisin, tiedätkö, puristamassa mailaa, että tämä on se tapa, millä sen täytyy tapahtua. Se on sitten erikseen, puhutaan manifestoinnista ja tästä. Mutta jos mulla on niin tarkka fokus siihen mun unelmaan, mä teen niitä asioita, mitä mun täytyy tehdä, jotta se asia mahdollistuu, niin on vaan väistämätöntä, että se asia tulee jossakin vaiheessa menemään läpi. On vaan väistämätöntä, että jossakin kohtaa tulee joitain tuloksia. Mä niin toivoisin oikeasti, että varsinkin jos sä oot yrittäjä, varsinkin jos sä oot henkinen yrittäjä, ja ihan sama onko se sun yritysmuoto jotenkin sitä, että teet tarot-tulkintaa tai energiahoitoa tai whatever, mutta jos sulla on yritys, mikä perustuu tavallaan semmoisen, että sä autat ihmisiä, niin me voidaan tehdä oikeasti, me voidaan tehdä miljoonat kanvapostaukset, me voidaan tehdä siitä Instagram-feedistä ihan super, tiedätkö, semmoisen seesteisen ja kauniin näköisen, mutta kun se ei vielä kerro mitään, tai siis tätä mieltä mä oon, koska se, että kun mä teen vaikka näitä videoita, ja jos sua kiinnostaa esimerkiksi mun kanssa työskentely, sä tiedät, mitä sä saat. Mä ikään kuin teen tästä koko ajan helpompaa sinulle, mä ikään kuin madallan sitä kynnystä koko ajan, koska sä et tule yllättymään siitä, että kun me mennään vaikka johonkin haastattelupuheluun tai sä varaat jonkun valmennussession, niin sä et tavallaan ylläty siitä energiasta, minkä sä kohtaat, koska mä teen näitä helvetin videoita niin paljon. Koska tää on se, miten mä haluan kohdata. Ja tämän takia varsinkin henkiset yrittäjät, jotka tekee jotain tämmöistä kohtaamistyötä, this is the shit. Se ei tarkoita sitä, ettetkö sä voisi laittaa itseäsi esiin muilla tavoilla. Mä rakastan kirjoittamista, mä rakastan kuvaamista, mä rakastan kauniita asioita. Kyllä minäkin haluaisin, tiedätkö, jossain mun Pinterest-boardeissa, että vitsi, olisipa ihanaa, että mun feedi näyttäisi näin, tiedätkö, esteettiseltä, mutta mä enemmän pidän sitä arvossa, että mä luon yhteyksiä. Ja mä luon sitä, että tämmönen mä oon, tälleen mä puhun, tälleen mä viestin, resonoiko tämä?
Onko tämä semmoista, mitä sinä juuri haluat katsoa ja kuluttaa? Ja tämän takia meitä ei voi olla täällä liikaa. Ei ole liikaa tarottulkitsijoita, ei ole liikaa näyttelijöitä, ei ole liikaa taiteilijoita, ei ole liikaa sisällöntuottajia, koska meillä on kaikilla uniikki energia ja mä en ole kaikille. Mä en halua olla myöskään kaikille. Ja se, että kun mä pystyn mä pystyn näyttämään sulle, mä pystyn treenaamaan sitä itseni kanssa, että tämmönen mä oon. Tää on se energia, mitä sä saat. Ja jos sulla on esimerkiksi vaikeeta olla esillä myös oikeassa elämässä, jos sulla on vaikea, sanotaanko vaikka, että sä olet töissä, jos sulla on vaikea vaikka, tiedätkö, palavereissa ilmaista itseäsi aidosti tai rohkeasti, niin se on yllättävää, että kun sä treenaat sitä itsesi kanssa, sä pistät etukameran päälle, sä näet itsesi. Sä ikään kuin reflektoit ja pallottelet itsesi kanssa niitä asioita, niin kohtaamiset myös sun oikeassa elämässä muuttuu. Ne muuttuu vaikuttavimmiksi. Koska sulla ei ole enää semmoista, tiedätkö, käsikirjoitusta, että näin tämän täytyisi nyt mennä. Tämä on mun mielestä niin ihanaa, ja mä rakastan tehdä tällaista sisältöä. Ei mulla ole mitään käsikirjoitusta. Mulla on ajatuksia, mitä mä olen kirjoittanut ylös, mulla on ideoita, mulla on semmosia, tiedätkö, aihioita, että hei, tästä mä haluan puhua, mutta tavallaan kun mä olen niin syvällä vaikka tässä valmennussysteemissä, mä olen niin sisällä vaikka tarot-tulkinnoissa, mä olen niin sisällä siinä, että millaisen vaikka teatteriprokkiksen mä haluan seuraavaksi tehdä, niin mä en tarvitse siihen mitään saakelin PowerPoint-esitystä. Mä menin vetämään, tää tuli nyt ihan on top of my head juurikin näin, koska tätä ei ole käsikirjoitettu. Mä vedin Itsevarmuus on supervoimasi -työpajan tämmöiselle opiskelijaporukalle. Ja me käydään sähköpostikeskustelua, että mitä tarvii ja mitä näin. Ja kun mä sanon, että mä tarvitsen oikeastaan vaan äänentoistolaitteen, että voidaan kuunnella musaa. Ja sit kun sieltä tulee se, että eikö sulla olekaan jotain slide-esitystä tai jotain semmoista, ja mä oon sillai, ei. Koska mä en voi millään PowerPoint-esityksellä, missä mä kerron itsevarmuudesta, niin oikeasti laittaa niitä osallistujia kehollistamaan se, miltä tuntuu olla itsevarma, miltä tuntuu kehollistaa rohkeutta, vaikuttavaa esiintymistä. Ei se tapahdu sillä, että mä laitan jonkun PowerPoint-shown pyörimään. Tässä on nämä asiat ja tässä on nämä asiat. Ei, meidän täytyy kehollistaa, meidän täytyy mennä, meidän täytyy olla tässä hetkessä ja luottaa siihen, että sä tiedät, mitä sä olet menossa tekemään. Tämä ei tarkoita sitä, ettetkö sä olisi valmistautunut, etteikö sulla olisi tietotaitoa. Siis tässä näin, niin kuin, totta kai, että jos sä teet vaikka energiahoitoja, että sun yritystoiminta on sitä, niin mä en tarkoita sitä, että nyt vaan yhtäkkiä alat tekemään jotain, mitä sä et niin kuin yhtään osaa. Niin kuin ollaan kuitenkin silleen maanläheisiä ja vastuullisia. Että kyllähän sä tiedät siitä energiahoidosta silloin, kun sä alat tekemään sitä asiakkaille. Saatteko kiinni? Mutta sulla ei tarvitse olla mitään käsikirjoitusta siihen, miten sä kohtaat sen asiakkaan, koska sä tiedät, miten sä haluat, että se menee, sä tiedät, miten olla läsnä siinä hetkessä. Ja jotta siitä tulee vaikuttavampaa, siitä esimerkiksi sun markkinointiviestinnästä, ala tekemään näitä motherfucking videoita. Ihan vittu oikeesti, mua ei kiinnosta, kuka sä oot. Sulla voi olla joku hyväntekeväisyysjärjestö, sä voit olla 9-5 duunissa, sä voit olla missä tahansa, ala tekemään näitä videoita ihan oikeesti. Koska tää on se, millä sä pääset treenaamaan sitä, että sit kun sul tulee oikeassa elämässä se kohtaaminen, niin se on helppoa
Sä oot treenannut sitä rohkeutta jo, sä oot treenannut sitä itsevarmuuslihasta. Se ei ole sulle mitenkään omituista puhua siitä, mitä sä teet, miten sä teet, mitkä on sun hinnat, mitkä on sun arvot, koska sä teet sitä koko ajan jatkuvasti tämän saakelin kameran kanssa. Mä mietin tosi pitkään, että kannattaako mun sanoa, että mä oon näyttelijä noita. Että onkohan tää liian vähän silleen, tiedätkö, mixed singles. Signals. Miten se sanotaan? Tiedätkö, tulee vähän ristiriitaista signaalia. Että onko tää vähän, just tää, tiedätkö, se sisäinen, tiedätkö, ei nyt välttämättä kriitikko, mutta joku sisäinen ääni vähän siitä, että oletkohan sinä nyt liikaa? Pitäisikö sun jotenkin pureskella itsesi vielä vähän silleen yksinkertaisempaan muotoon. Vähän semmoisen, että just, että mikä se on se sun hissipuhe, mikä se on se sun, tiedätkö, tagline. Ja totta kai niin niitä on hyvä myöskin kirjoittaa ja treenata, mutta kun mä mietin tätä, että onkohan tässä niin järkeä, että mä sanon, että mä oon näyttelijä noita. Mutta sit mä tein sen päätöksen, mä oon silleen fuck it, että tää tuntuu musta hyvältä, tää tulee mulle tosi silleen luonnostaan, niin se on linjassa jotenkin mun unelman kanssa. Ja arvatkaa, mitä vittu kävi. Mut kästättiin elokuvaan, missä mä sain näytellä noitaa. Kuka olisikaan ajatellut, että se, että mä olen esillä niiden asioiden kanssa, mistä mä haluan, että mut tunnistetaan, mistä mä haluan, että ihmiset tietää mut, niin jännittävästi sit ihmiset osasi ottaa myös minun yhteyttä, että hei, sä oot tämmönen näyttelijä noita. Pitäisikö sun tulla näyttelemään tähän meidän leffaan tätä nykynoitaa? Ja mä oon sillä lailla, totta helvetissä. Of course. Eli tämä ei tarkoita sitä, että someen postaaminen jotenkin ratkaisisi kaikki ongelmat, tai se olisi nyt se oikotie onneen. Mutta mä sanon, että tämä on semmoinen, tiedätkö, tämä on semmoinen arpa, joka kantsii raaputtaa. Sä et menetä mitään, tää on ilmasta. Sulla on puhelin, josta sä varmaan nytkin katot tätä. Ne appit, missä me ollaan ja pyöritään monta tuntia päivässä scrollaten muiden ihmisten juttuja, sä voit ihan hyvin tulla tähän gameen myös mukaan. Ei ole liian äänekästä, koska ihmisiä kiinnostaa ihmiset. Ihmisiä kiinnostaa, mitä muut tekee, ja varsinkin, jos se tulee sulta sellaisesta paikasta, että oikeasti tän sä haluat sanoa. Tää on se sun juttu, tää on se sun intohimo, se on magneettista, se on oikeasti hyvät ihmiset magneettista. Tää on jännittävää siis, tiedätkö, vitsi mä haluaisin sanoa yhden esimerkin, mutta tää on hänen salaisuus, tai siis niin kun, tiedätkö, idea, mikä ei ole tullut vielä esiin, niin mä en halua paljastaa. Tässä on muuten myöskin se, että kerrot sun ideoista vaan niille, keihin sä oikeasti luotat, että eka teet sen asian, ja sit alat postaamaan siitä someen. Mutta tästäkin, jos sä haluat jeesiä, niin mulla on kaikki linkit tuolla alhaalla. Mä mieluusti teen teidän kanssa hommia, ketkä resonoi näiden videoiden kanssa. Mutta, ja nyt mä kadotin sen mun pointin, kun mä aloin suojelemaan toisen ihmisen ideaa. Mutta ehkä se mun pointti tässä oli se, että tämä ei ole mitenkään oikotie onneen, mutta tämä on semmoinen mahdollisuus, joka ehdottomasti kannattaa käyttää hyödyksi. Eli totta kai, kun sä lähdet kohti sitä unelmaa, niin siellä on muitakin asioita, mitä sun täytyy hoitaa. Ja ne ei ole kaikille samoja. Joidenkin täytyy hommata Y-tunnus. Joidenkin täytyy esimerkiksi neuvotella työpaikalla heidän työtunneistaan. Et siellä on asioita, jotka on henkilökohtaisia, ja sen takia on henkilökohtainen valmennus, koska se kokonaisuus räätälöidään sen mukaan, että mikä se sun tilanne on. Mutta ihan sama, jos et sä esimerkiksi lähde mun kanssa tekemään hommia, sä voit silti nauttia näistä videoista ja toivottavasti saada täältä jotain saakelikipinää. Niin se, mikä on mun mielestä universaalisti kaikille mahdollista, on se, että alkaa postaa someen, tai YouTubeen, tai tekee podcastia, whatever it may be. Mutta kun näin se toimii, sun täytyy vaan saada se sun juttu esiin. Sun täytyy vaan
rohkeasti tulla sen asian kanssa ikään kuin ulos kaapista, kun on sen hetki. Ja ehkä liittyen tohon, kun mäkin aloin suojelemaan toisen ideaa, niin on se, että ei kannata mennä tavallaan sitä ideaa tuulettamaan. Että jos sulla on oikeasti joku, tiedätkö, 1 000 000 euron idea, älä mene tuulettelemaan sitä, koska idealla ei ole patenttia, vaan alat aktiivisesti tekemään niitä ikään kuin lainausmerkeissä piilohommia, niitä hommia, mitkä tehdään suljettujen seinien takana. Se, että sä laitat 100 sähköpostia, se, että sä oikeasti kontaktoit ihmisiä, sä haet asioita ja asioihin, jotka auttaa siinä jutussa, että sä saat sen ilmi ja julki. Ja sitten kun nimi on paperissa, kun tiedätkö, sopimus on kirjoitettu ja kaikki on ikään kuin silleen, että nyt tää tapahtuu, niin oh my god, alat postaamaan niin maan perkeleesti, alat postaamaan, tiedätkö, niin paljon, että sun, tiedätkö, pikkuserkku laittaa sulle viestiä, että mikä helvetti sua vaivaa, kun sä postaat tästä koko ajan. Ja sit oot silleen, yes, koska ihan oikeesti mä oon tehnyt tätä ihan sikapitkään. Ihmiset edelleenkään ei osaa mennä mun nettisivuille. Ihmiset edelleen ihmettelee, että mitä mä teen. Koska mä teen paljon asioita ja välillä mä keskityn toiseen ja välillä mä keskityn johonkin muuhun ja se on se, miten mä haluan elää tätä mun elämää. Se it is what it is. Olisi niin paljon helpompaa, jos mulla olisi vaan joku yksi juttu pelkästään. Mutta kun mä oon tämmönen, että mä teen tällaisia 3 kuukauden sprinttejä, koska 12 viikossa sä saat sen jutun ulos. Jos mä tein esikoismonologin 3 kuukaudessa, you can do whatever you want to do. Mä vaan sanon. Ja siis oli puristus tehdä monologi 3 kuukaudessa, let me tell you, ei ollut helppoa. Mutta se oli mahdollista, koska mä tein sen. Se on mahdollista. Ja siitä pitää vaan sit jaksaa muistuttaa. Me ihmiset, me unohdetaan myös tosi paljon. Että jos sulla tulee vaikka semmoinen olo, että sä oot jo postannut asiasta, sä olet tehnyt jo 1 000 000 videoa, niin ihan oikeasti tee 1 000 000 lisää, koska me ihmiset unohdetaan. Ja se, että sä saat tehtyä tällaisia sisältöpaloja, sä saat treenattua tässä sitä sun läsnäoloa, sitä sun osaamista, niin se on vaikuttavampaa kuin se, että sä tekisit vaan 15 kanvapostausta. Ja mä mietin sitä, että kun me luetaan vaikka jotain tekstiä, niin mehän tavallaan itse, ainakin minä, niin mä kuulen tavallaan sen mun pään sisällä, ainakin välillä. Ja jos mä tunnen sen tekijän, jos mä olen kuullut tämän tekijän esimerkiksi podcastia tai jotain tämmöisiä sisältöpaloja, niin mun on helpompi tavallaan laittaa se ääni siihen tekstiin. Saakohan kukaan tästä kiinni? Anyways. Mutta koska hän on tehnyt mulle sen ikään kuin palveluksen, että mä tiedän mikä hänen äänensävy on, niin mun on helpompi ottaa vastaan se kirjoitettu teksti. Mutta sitten, kun me ei olla vaikka ikinä kuultu toisen henkilön ääntä, niin mehän ikään kuin itse sit laitetaan siihen se äänensävy, äänenpaino. Silloin me aletaan tulkitsemaan sitä meidän oman perspektiivin läpi. Ja tässä ei ole siis mitään väärää eikä mitään huonoa, mä en halua sanoa sitä. Mutta sen mä haluan alleviivata on, että tässä kun sä puhut sun omalla äänellä, sä olet kameran edessä, tässä on nämä sun maneerit, tältä sun kehonkieli näyttää, niin sä ikään kuin annat kokonaisemman version itsestäsi tänne muille nähtäväksi. Eli silloin tavallaan, tiedätkö, kun tekstarin voi lukea väärin. Et ikään kuin joku laittaa viestin OK ja peukkuemoi. Ja joku triggeröityy ihan sikana, että miten sä niin kuin kehtaat laittaa tolleen. Kun taas sit toinen on ajatellut sen silleen, hei, että ok.
Mutta koska me tulkitaan se, niin sieltä voi ikään kuin tulla mitä vaan. Mutta tässä näin, kun mä puhun tätä asiaa läpi, niin totta kai, ja täällä saa siis triggeröityä. Olen unohtanut muuten muutamasta jaksossa sanoa sen, mutta kun tässä saa triggeröityä, olisi omituista, jos sä olisit mun kanssa kaikesta samaa mieltä. Sun ei tarvitse olla. Ja sä olet silti tervetullut tänne. Senkin mä haluan sanoa. Niin tää on niinku helpompaa, kun mä pääsen oikeasti puhumaan tätä asiaa ja sä pääset kuulemaan tämän mun äänensävyn ja äänenpainon ja kaiken muun. Ja ei se tarkoita sitä, että mä olisin kaikille. Mutta mieluummin, että sä tässä vaiheessa tiedät, että onko mä sulle vai enkö mä oo sulle. Tää vaan niinku, tiedätkö, me ei tuhlata toistemme aikaa. Tiedätkö? Ja sitten kun mä oon, totta kai, koska mun elämä on mullistunut niin paljon siitä, että mä oon uskaltanut postaa someen, siis mä oon saanut sydänystäviä, mä oon saanut parisuhteen, mä oon saanut työmahdollisuuksia, mä oon löytänyt noita mamman, että se on jotenkin, totta kai siellä on se pimeä puoli, ja mä oon tehnyt siitäkin aiemmin jakson tästä someen postaamisesta. Mutta jotenkin vielä tää reitti, että jos sä haluat sitä rohkeutta, niin sun täytyy tehdä jotain, mikä pelottaa. Ja yleensä se, että me lähdetään kohti niitä unelmia, se on pelottavaa, but you can do it. Ja jotta sä voit mahdollistaa sen unelman ja sen esiin tuonnin, niin tää on vaan siis kaikista helpoin tapa, koska tämä on ilmaista ja tää on saatavilla. Ja siitä se toinen on vielä se, että miten sä oot tämän kameran kanssa. Miten sä teet tätä sisältöä. Ja ne ensimmäiset videot oikeasti ole lempeä itsellesi, koska ei se ole helppoa, eikä se ole herkkuu. Mutta se on se, mitä täytyy tehdä, jotta sä altistat itseäsi sille, että sä uskallat postata. Sä käsittelet niitä tunteita, mitä sieltä tulee. Sä käsittelet sitä, että saitko sä nyt, tiedätkö, 50 näyttökertaa vai 5 näyttökertaa. Saitko sä 30 kommenttia vai 1 kommentin. Sä tulet niin paljon treenaamaan sitä, että miten sillä ei ole oikeasti mitään väliä, mitä muut ihmiset ajattelee. Miten sillä ei ole loppupeleissä mitään väliä, että kuinka monta näyttökertaa joku juttu saa. Koska sä luot tätä kautta oikeita yhteyksiä, jos sä niin haluat. Tää luo oikeita yhteyksiä. Tässä me ikään kuin vähän otetaan sitä verhoa pois siitä, että olisi pelkästään parasosiaalisia suhteita. Eli todella ehkä yksinkertaisesti selitettynä ja tavallaan semmoista yksisuuntaista suhdetta. Koska mua ainakin kiinnostaa, miten teillä menee. Mä tunnistan, jos joku laittaa mulle DM-viestin, mä oon sillä, hei vitsi, sä laitoit taas viestiä, onpa kiva, miten sulla menee. Ei mun goal ei ole olla viraali, vaan mun goal on oikeasti muuttaa ihmisten elämää positiivisempaan suuntaan. Mun goal on se, että ihmiset vois elää sitä elämää, mitä he haluaa. Ja jos siellä on joku epävarmuus ikään kuin pitelemässä ja pienentämässä, niin mä haluan olla se taho, joka fucking on auttamassa siinä sen epävarmuuden murskaamisessa, että ihan sama. Ihan vitun sama. Me voidaan tehdä monia asioita. Ja se kaikki lähtee siitä, mistä voi tulla sitten erikseenkin video, että sä tiedät, mikä se sun unelma on, ja sit sä oikeasti lähdet sitä kohti. Ennen sitä ja sitä itsetuntemustyötä, niin on tosi vaikea alkaa kyllä tekemään yhtään mitään. Eli ehkä seuraavassa jaksossa käsitellään, että mistä sä tiedät, että mitä sä oikeasti haluat. Mutta täällä ollaan kuule teitä varten. Jos haluat tarottulkintaa, valmennusta, whatever it may be, niin täällä ollaan. Muista juoda vettä.